Olen muutaman vuoden parisuhdetta etsinyt ja jossain asiassa se on kauhean hankalaa ja vaikka mä oon tällainen halinalle. Mutta jotenkin tuntuu, että mulla on enemmän puhelimessa varmaan deittiappeja, kun mulla on ollut varsinaisesti deittejä. Mutta mä ajattelin, että mitään hyvää parisuhdet toisi miehen elämään. Ja mä löin 2 tutkimusta löysin, josta toinen sanoi, että miehellä on 3-kertainen riski painonnousu ja muistisairauden riskikin paranee, kun se on parisuhteessa. No eikä se ole mikään ihme, kun on niin paljon asiaa, mitä pitäisi muistaa. Koska tavattiin, koska syntymäpäivät, hääpäivä ja mitä pahinta, koska Anopin synttäri. No eikä siinä ole ihme, että mies lihoo, kun se on parisuhteessa, kun pitää koko ajan muistaa, että mitä mä tänäänkin olen unohtanut. Mutta toinen tutkimus on vähän positiivisempi aiheelta. Se sanoo, että kun mies on parisuhteessa, niin miehen elinaikaodote nousee ja jostain syystä naiset laskee. Mä voin kuvitella tämmöisen hypoteettisen keskustelun parin kanssa kotona. Saanko ostaa moottoripyörän? Et saa. Saanko mennä kavereiden kanssa muodostamaan bändin ja lähtemään kiertämään maailmaa? Et saa. No, saanko mä edes lähteä kavereiden kanssa kesämökille juomaan kaljaa koko viikonlopun ajaksi? Et saa. Et tietenkään saa. No, saanko mä edes syödä pizzaa koko viikon jokaisella aterialla? Et saa. Kaikki kiva on kielletty. Ja sitten mä en tunne yhtään pariskuntaa lähipiiristäni, missä mies on siellä itse asiassa pidempään kuin nainen. En mä tiedä, miten tutkimus on tulossa tällaisen päätynyt, mutta onhan ne toki tärkeämpiäkin asioita tutkineet. Kuten onko parempi tulla iskettyksi päähän täydellä vai tyhjällä olutpullolla? Ei empiirinen, mutta oma mielipide on kuitenkin se, että olutta kannattaa juoda ja pullo palauttaa automaattiin.